No niin, oikein hyvää päivää tai iltaa kaikille, mikä teillä ikinä onkaan. Niin kuin näette, se on Klapa tällä jälleen. My Winter Car jatkuu taas, talvi puskee päälle. Eli Winter Cariksi ruvetaan vetämään tätä sarjaa nyt, eli... Oi, ei noin. Näin, nyt näyttää peli hyvältä, eli Winter Car jatkuu tästä nyt päivämäärästä, eli tästä videosta varmaan sinne vuoden loppuun, eli... Hieno homma. Ja mikä parasta, nyt kun Wintercarin päällä, Summercarin tuli iso päivitys. Iso ja iso. Mulle iso juttu, tosi iso juttu. Eli varmaan otsikosta näette jo, eli Summercarin lisättiin tietokoneelle, tuonne tietokoneelle. Lisättiin Pro Pilkki 1 peli, ihan aito sellainen. Eli miettikääpä sitä. Eli Summercarin tuli Pro Pilkki Peräjärvi Edition. Ja täällä se mulla on. Nyt tässä on tämmönen outo save, eli sitä murehtiko, koska mulla ei ole tietokonetta missään, niin mun piti tähän ottaa pikasave käyttöön, että mä saan teille tämän näytetty. Eli täällä on Pro-pilkki, hyvä disketti, siinä näette, aito. Tämä on niinku ihan aito Pro-pilkki 1 tietäkseni. Ja joo, kone löytyy täältä. Onks mulla tuo pistoke seinässä? Eipä oo. Ja miten tuo niinku nyt levyn saa? Mulla meni tähän 2 tuntia aikaa löytää tämä. Oli lähempänä kuin kukkaan voi uskoa. Mä etin joka paikasta modien kanssa kylältä. Editorin kanssa yritin penkkoa, että missä hitossa se on, mutta ei löytynyt. Sitten. Tadää. Se oli postilaatikossa. Painu helvettiin. Eli se oli niinku täällä. Täällä näin. Oli semmonen mainos tullut tänne. Ja varmaan tuleeko pelaatte peliä tai tunnin noin. Varmaan käytte kylällä. Ryyppäätte sitten menette laatikolle. Se on varmaan tullut sinne se mainos. Sitten kun se mainoksen laittaa kiinni, niin tämä peli tippuu siihen maahan teidän jalkojen juuri. Eli 5/5. Nyt lähdetään Pro-pilkkiä vetämään. Otetaan disketti sisälle. Mä nyt varmaan tämä kone toimii. Ja tänään käppäivällä, kun tämä kone on hirveästi käytellyt. Hei. Pois. Mä otan disketti tuonne sisälle. Noin totta kai. Levy sinne. Jääs tuo niinku disketin tuo asemaa. Minä en tii. Ei mitään käryy. Miten sen saa nyt päälle sen peliin? Ei. Pilkki. Ehkä noin. Miten tuon disketin sai päälle? Mä sitä muista. Mikä se asema oli? Ei se eikä oo. Osaan kyllä tuonne telepsiin mennä sinne nettiin, mutta tätä disketin osaa käynnistää. Mä olen tarvitsen nappia kannan tähän. Ja varmuuden vuoksi. Joo, nyt lähtee kone päälle. Ja pitäis kyllä lähteä olla komennollakin käynti, että... Joku play, pilkki tai joku, en minä etsii. Ei. Riiristä löytyy telepsia pieny. Pieno, mikähän lie pianosoittaja onkaan. Joo, minä en ottaa aikaa olemaan noita komentoja, muistan niin tarkkaan. Jotakin tiedä, mutta en kaikkia kyllä. Mä peli ei toimi ollenkaan. Eikö, mitä se tuolla tekee, oho. Telepsit on turha mennä. Mikä se voisi olla tuo levyasema? Mä pääsen tonne korpulle. Ei mitään niinku... Muistikuvaa mulla. Ja että tälleenpä se piti laittaa. Tullaan sen asemalla. Irri on siellä. Joo, pitää kahtoo. Jostain netistä se komento, koska mä en muista oikeesti. Mä oon niin käsin näitten konnetten kanssa välillä. Että joo. Elikkä se nähdään ihan pienen hetken päästä. Anteeksi, että tämä säätö. Kohta päästään pilkille, pojat. Miettikää, Pro-pilkki, legendaarinen peli. Pelataan Summercarissa sitä. Mitä helvettiä. No niin, heti lähti käyntiin. Heti lähti. Eli kyllä se oli ihan asema. Sitten laittaa pilkki tuohon. Nyt peli käynnistyy tietääkseni täältä. Ainakin tuo aiden perusteella, jotta tapahtuu. Kyllä, jes! Ui saatana. Legendaarinen Pro-pilkki 1. Voi helvetti. Nyt on nimittäin paras päivitys pitkään aikaa. Tämä on ihan saatana hyvä peli.
Ja kakkosta edelleenkin, niin kuin tiedätte, pelaan kakkosta vieläkin live-riimeissä sun muissa videoilla. Hidas on asian kuule, että hidas peli. On kyllä niin kuin jännä, että kaksi minun tosi suosikkipeliä on samassa pelissä nytte. Niin kuin haaveiden täyttymys, unelmien täyttymys, kaikki täyttyy. Haetaan kalia jostain. Eli joo, tämmönen päivitys on tullut pelliin, sitä ottaa kytkihommakin tullut säädetty, en tiedä tarkemmin. Joo, ja sitten tänä iltana riimissä pelataan Summerkaaria myös. Testataan sitä pontikkamodista on pyydetty pontikkamodia riimissä, testataan sitä. Ja miten sitä sitten ajetaan tää peliä täällä. Hiiri on tuolla noin. Kaira, missä mä oon täällä jäällä? Jos peli. Ei. Eikö nyt? Ei olisiko se liikkuu? Näin liikkuu, okei. Okay. Mennäänpä. Onko nyt joku legendari Matojoki? Onko se laituri eessä? Ja haukipaikka, missä saatana tulee tätä 10 kiloa haukia. Eli joo, tässä se on. Legendarien Pro Evolution 1 Summerkaarin sisällä. Voitteko uskoa? Tästä tavallaan minä olen silleen ollut tietoinen tästä projektista. En tällä tavalla, mutta ei sitten tämmöistä, jotta ehkä on tulossa. Tai sitä sen enempää. Eli tämmönen saatiin nytte. Se kartta totta kai reike. Noin, tää tulee nähdä tulee oikeassa kummassa tuo kairan kuvaa, sillä punainen kaira heiluu. Ja joo, muistakin tullut tänne sitten riimiin siinä 7 aikaa illalla. Tämän videon jälkeen heti melkein alkaa riimi. Tosissaan Winterkari jatkuu, siinä tulee se pontikkamodin testaus. Laskettaanpa uistin sinne. Hei! Hei, missä mun uisti? No nyt ollaan pilkille. Mä en kyllä näe mitään. Entä syökö mulla vai ei? Nyt on kala. Härki. 51 grammaa, oho. Ei, tämä peli on hyvä. Legendaarinen. Tuo oli vahinkonosto tuo. Nyt en vaan uutta kallaa. Eikö syö enää? Eikö se siihen? Nostetaan pois. Toukkaa meillä on tuossa paikalla jo, laitetaan sinne takaisin se. Ei oo vielä kerran toista, tämä peli löytyy postilaatikosta sitten semmoinen mainosukki siinä, että kyllä te huomaatte sen. Se heti peli alussa oot täällä, ja beta-versiossa edelleen on tämä. Noin saatti ahven, 104 grammanen, tosi näti kokoinen. Eikö vaan uutta. Niinku tämä on sitä suomalaista peliteollisuutta parhaimmillaan. Miettikää nyt, että kaksi suomalaista pelin tekijää, legendarinen Pro Pilkki, joka on niinku kaikki suomalaisten tiedossa käytännössä peli ulkomaillakin ollut suosittu. Mikä on niinku tämä Pro Pilkki tosi vanha peli, tämä ykkönen varsinkin, sitten tulee Summerkaari, joka räjäyttää potiin. Hirmuisesti peli myy ulkomaillakin ja Suomessa, ja sitten nämä kaksi peliä Suomessa, tai niinku pelin tekijä yhdistää voimansa, tekee toisen pelin. Eli Illuminati Confirmed on nyt kyllä tämä on ihan. Tämä on minun märkä päivä oli tämä, että mä pääsen Summerkaarissa Pro Pilkkiä vetämään tällä. Ja mulla on saa kaljaa vielä. Ihan niinku tuntuu, että uneessa vieläkin täällä. Anteeksi nyt vaan. Kun tällä nyt paassa, mutta tämä on niin parasta mitä voi olla. Näin. Katsotaanpa. Ja jos saatais pari kallaa tässä. Ja sitten tämä Summerkaari-sarja, videosarja jatkuu tietenkin Winterkaarina tästä eteenpäin vuoden loppuun asti. Ja niin nyt viimeksi jäättiin, tehtiin ne paskakeikat ja nyt ruvetaan sitten muihin hommiin siellä. Ja nyt tässä viime aikoina mulla on ollut Summerkaariin tosi iso motivaatio pelata jostain syystä, en tiedä minkä takia, mutta on tullut riimejä paljon, videoita, suukot paljon, niin olette varmaan huomannut itse samaan.
Ei. Meillä on kaksi kallaa. Olis kiva saattaa hauki nytte. Tässä on yksi huono puoli, tuo pilkkiruutu on niin pieni tuolla. Tai sitä kyllä näkee, kun zoomaa, niin näkee hyvin, ei se haittaa. Eikö naplaa enää? Me lähdetään eri paikalle. Käydään vielä yhdessä avannossa. Vaikka tuossa noin. Mutta niinku joo, tämä ei ole niinku Matojoki. Tämä on, tiedätkö mikä tämä on tämä kartta tässä? Niin, tiedätkö mikä nyt järvi tämä on, missä mä olin äsken pilkillä täällä? Tiedätkö mikä tämä on? Tämä on kotiranta! Tämä on kotiranta, missä me asutaan se sumerikaiset. Niin tämä tässä on kotiranta. Tämä täällä on kasino. Täällä on Teimon kauppa. Täällä on Mäkitoni täällä. Tuolla junaraitteet täällä menee. Fleitari asuu tuolla. Hiiren kohdalla. Eli joo, että mä Matojoki joku. Tämä on Peräjärven kartta perkele, anteeksi. On niin innossa, että sekaannuin. Eli totta kai Peräjärvi Edition Pro-pilkki. Eli Peräjärven kartta. On tämä pilkkimappi tässä. Eli loistava juttu. On muuten paljon jäätä tuolla. Voitais tästä ottaa kyllä kuvaakin. Noin. Zoomata tätä isompi kuvaa. Noin. Ei sellainen. Ja tätäkin tulee sitten varmaan riimeissä myös tää pilkkiä pelaamaan, kunhan saa hommat tuo tietokoneen. Mutta niin nykyisin saa vielä mulla talo palannut riimissä, niin ei voi hommata konetta. Kun on karma sillekin on iskenyt. Ei syökkala enää. Niin kuin tämä saari tässä, missä ollaan, tuo on niin kuin mökkisaari. Mä niin kuin oikeastaan alkuun tehnyt tämä niin Peräjärven kartta tässä, tämä järvi. Ei niin kuin ei leikannut vaan. Jostain syytä vakoilija. Mikäs vakoilijanappi täällä on? No, ketään. Ei tällä paljon muita oo. Vakoillaan sitten Teemon kauppaa tältä. Joo, no, ei syö kalaa. Toivon, että kala ei syökkää tällä jatkuvasti. Että se ei ole semmonen niinku, että tulee jatkuvasti kaloja. Joo, otetaan nyt niinku... Miten tämä peli sammuu? Varmaan se että on pista sammuu ainakin. Nykyään tämä peli, noin. Ja siinä on Pro-pilkki, legendaarinen Pro-pilkki ykkönen. Tästä voi sanoa. Paras päivitys ikinä. En sano muuta. Ja joo. Talvi, summerkaari, muuttui winterkaariksi. Tämäkö tosi hieno modi. Tykkään tässä tosi paljon. Pääsi tulla pelinkin tämmönen talvi. Talvihommeli. Ei siinä mitään. Kiitän kaikkia tästä videosta. Toivon mukaan teki päästään tuonne pilkille. Ei ole vaikeeta. Ja eli se korppu vaan tuonne kone päälle. Sitten kaksoispiste enteri. Sitten laittaa siihen pilkki. Niin se peli käynnistyy. Eli niin helppoa se on käynnistää. Mutta joo. Minä lähden tekemään tuossa pizzaa. Mulla on pizzataakina kohoamassa. Meidän pizzat naamaan, niin sitten rupin riimaamaan. Tämä video tulee se 6 aikaa illalla. Riimi tulee 7 tunnin päästä siitä. Eli tänne on paljon summerkaaria luvassa. Nauttikaa. Olkaa kiltisti. Tästä hyvä jatkaa. Se on näkemiin. Palaatta astiaan. Ai että kun on hyvä. Oh!